Joo, käy. Hirvee. Täällä on hampaton lätti. Ja täällä on Videospace-mies Vilho. Tervetuloa, tai siis kiitos kutsusta, että tulin tänne sinun kanavallisesi. Arvon hampaaton läski puhumaan taas vähän vilmeistä. Kuulemma siellä on katsojat pyytänyt oikein tämmöisiä juttuja. Joo, täällä on välillä kyselty, että niin milloin tulee lisää näitä. Niin Juman kautta, juu. Mehän ollaan about kerran kuussa näitä nyt tehty, ja tänään taas ollaan ottamassa viisi kovaa vilmiä samaan putkeen, ja ensimmäisenä meillä on vittu Hard to Kill. Oi. Steven Seagullin kuule, kova pätkä. Kyllä, tässä on Steven Seagullin toinen pääosa esittämä, tai toinen elokuva, missä hän esittää pääosaa. Ja oliko Niko ensimmäinen? On, joo, ja siis se on Above the Law, mutta se oli Euroopassa jostain syystä nimellä Niko. Joo. Mutta tämä on Hard to Kill, ja sä valitsit tämän, joten niin kun, miksi sä valitsit just tämän näistä? Koska tämä on mun suosikki, tämä ja sitten se Kaappaus merellä ohella. Okei. Niin Siikalin leffoista. Mä tykkään tästä jotenkin hirveästi. Että niin. Ja tässä on aika paljon, se on vähän saman tyylinen kuin eka Kill Bill. Mulle tulee heti eka Kill Bill mieleen. Aivan. Eli kerropa sitten vaikka juonesta sitten. Eli no miksi? Siinä niin kun niin vaimo tapetaan sänkyyn ja se saa itsekin osumaan siitä ja joutuu sitten sairaalaan. Ja sieltä sairaalalta sitten lähtee poikkeen ja rupeaa reenaamaan itsensä kuntoon ja kosto on valmis sitten. Kyllä. Ja tämähän on, mulla on tässä kauppiaskasetti VHS, mikä oli leikattu ja tässä on leikkaamaton suomalainen Blu-ray tästä. Mun mielestä tää on kans tosi hyvä Steven Seagal-elokuva ja mun mielestä tää oli ensimmäisiä Steven Seagalin filmejä, mitä mä näin. Ellei jopa ensimmäinen. Mä muistan, jollain kaverilla oli Filminetiltä nauhoitettu tää, ja kyllähän me tätä katsottiin, oltiin sitä, kun on kova jätkä kyllä tämä uusi Steven Seagal. Siinä on muistaakseni aika paljon leikattu siinä Suomi-kasetissa on. Kyllä sitä on. Kun haulikolla rätkii ne sänkyy ja muuta. Joo, ja sitten nämä perus Aikido-liikkeet, eli se kun siellä Seagal heittää sen lasivitriinistä se yhä äijän läpi, ja sitä ennen se vetää raks käden poikki, niin kaikki nämä parhaat. Ne on kaikki pois otettu siitä. Kyllä, mutta Juman kautta. Kyllä se hyvä oli katsoa silloin nuorena junnuna, vaikka sitä oli leikattu. Joo, siis kyllä tämä mun mielestä Steven Seagalin se habitus on ehdottomasti semmoinen, niin kuin, mikä tekee tästä elokuvasta tosi hyvän, koska se on niin kova jätkä ja siis semmoinen cool, tai ainakin silloin se vielä oli cool. Cool tässä vaiheessa. Ja silloin niin ne kolme ilmettä, että yrmympi ja yrmyinä. Kyllä, joo, Seagal ei paljon. Ei kauheasti hymyile kyllä tässä leffassa. Tässä on muitakin hienoja kohtia. Tässä on tämä William Sanderson, mikä näyttelee tätä senaattoria. Ja sitten mun mielestä se on ihan paras läppä, kun se sanoo, että I'm gonna take you to the bank, Mr. Senator. To the blood bank. Muistaaksä tätä? Ja siinä oli se senaattori, se sanoo, mikä se oli, joku lause, mitä se aina sanoo. Joo, että take that to the bank. Se sanoo televisiossa, se sanoo, I'm gonna take you to the bank, Mr. Senator, to the blood bank. Ai jää. Ja lopussa on muutenkin hyviä. Se muistatko, se ampuu haulikolla sitä niin kuin kylpytakista läpi ja sitten sanotaan, hei, mitä vittua, mä ammuin ohi. Mä en ikinä ammu ohi. Ne täytyy olla pienemmät, mitä ajattelin, kun se ampuu. Ei, kunnon kettuilua. Joo, ja sitten se, kun se lyö biljardimailan kurkkuun ja potkaisee naamaa ja sanoo, fuck you and die. Niin, ai, se on tylyä kama. Se muuten by the way. Sinä se ihan hyvät sitten ne reinauskohtaukset, kun se reinailee sieltä vuoteesta niin vähän ylös. Kyllä. Tämä on vuodelta 90, ja tässä on kyllä selvästi vielä vahvasti tämmöinen kasarihenki on kyllä voimakkaasti läsnä. Että on. Musiikit ja kaikki on peruskasari, semmoinen treenauskohtaus löytyy tästäkin. Treenat montaasi siinä. Niin joo, Seagal on kyllä niin kova jätkä, että jos se on koomassa, on mitä 10 vuotta, niin sit se, sen tarvii. Ja hoitajatkin sen peenistä siellä katteli. Niin. Siellä. joo. Se muuten oli toi Kelly LeBrock, ja muistaakseni ne oli Seagalin kanssa vähän aikaa naimisissa oikeassa elämässä sitten, mikä näyttelee tätä sairaanhoitaja, joka ihailee Seagalin penistä sitten koomassa. Niin klassikko matskua kyllä kerta kaikkiaan. Kyllä mä antaisin. Tämä hyvä leiva, niin mä tulle kyllä antaisin 4.5/5. Joo, mä en ihan niin
En mä niin korkealle mene, mutta 104 tähteä kyllä. Tämä ei välttämättä mun mielestä ole paras Sikalin filmi, mutta erittäin hyvä silti siitä huolimatta. Että joo, ne... mutta tuo ja sitten Sikalin se Under Siege, niin ne on mun mielestä niin ne kaksi parasta Sikalilta. Joo, kyllä. Se on kans hyvä ja muuta muuta hyvää, mutta mennään nyt näillä sitten vaikeasti tapettava ja tota noin, niin ei mitään kai siinä sitten tosiaan, niin no, oliko vielä sulla lisättävää toho? Ei mitään, että niin, kattokaa vaan, jos ette ole nähnyt. Suosittelen ehdottomasti ja nimenomaan kannattaa ehkä tää Blu-ray kattella, kun Blu-ray, tää leikattu VHS. Oli se DVDkin on leikkaamaton kyllä, niin kattokaa se, jos se löytyy. Joo. Ei mitään, hei, palataan seuraavassa jaksossa sitten, jes. Selvä. Ja morjens. Moro.